No niin. Siellä päästään, ollaan tosi iltä, että vittu kun teillä on nyt. Teillä on toi yks vanha sänkykki, saatana, niin ei teillä sovi ennen liikkumaan. Joo. Vittu tuli damaakkee tuossa saatana poski on. Poski mä muusta sen vittu tuossa on. Keskellä ohtokin musta läntti kun. Tuli tuon imurin kanssa nyt tuossa leikittyä tuossa videolla niin. 15 sekunnin imurointi. Nyt tuli kato damaakkee vittu. Ihan suoraan sanottuna. Mutta ei se vittu. Ei se vittu. Sattuuhan näitä. Tekevän. Joo. Mitähän mulla tuli ensimmäisenä tuli nyt mieleen. Mitä mun pitii nyt ensimmäisenä vittu sanoa? Niin tuosta nyt kun... Tänne kun näkyy videolla nyt se lastenhuone, niin jotkuthan nyt ihan kujalla, jotkut ei oo kahtonut. Ja kahtovat silloin ja tällöin, niin heti tuli tietenkin kysymys, että mikä se lastenhuone se on. Niin sanotaan nyt se vielä kerran, että tiellä asuu kaksi lasta. Emänellä on kaksi lasta ja ne on aina viikon tiellä ja viikon aina isällä. Että vuoron perä. Välillä siellä ja välillä tiellä. Ja tällä viikolla ne on tuossa tiellä ja ensi viikolla tuossa isällä. Näin poispäin. Että semmonen ei katsi sinne mitään, mutta ei kaikki ole siitäkään perillä. Perillä onhan minä sen sanonut, mutta ei nyt on aina kun ihmiset katsoo niitä videoita sieltä tieltä ja näin, niin mihin se on tässä YouTube, että mistä joutuu aina aika useastikin joutuu, niin samoja asioita, niin toista monen kertaa, että ne sitten lopulta perille menee. Mutta ei se mitään. Minä kyllä aina kaikki vastata joskus sanoo, että katsokkee vittu videolta, että minä jaksa aina ruveta jokkaista asioita erikseen. Katsotaanko paljon näitä kysymyksiä on tullut. Moro, on yrittänyt etsiä noita teikäläisen lippiksiä, mutta en löydä. Mistä löydä enää? Pystytkö lahjoittamaan, että lähette pientä korvasta vastaan 3 teikäläisen lippistä? Olisi tarkoitus pistää musiikkivideolle johonkin kohtaan päähän. Mainostetaan tavallaan sinunkin siinä. Mihinkähän musiikkivideolle menossa? No niitähän saat nyt sieltä päähine.net. Elikkä paahine.net. Sen kun kirjoittaa Google, niin sieltä löytyy. Siellä on sitten se tubettajia ja siellähän on muidenkin tubettajia, mitä fanituotteita, niin sieltä niitä löytyy niitä hattuja. Ei mulla itellä niitä, että minä vaan suon silloin tällöin siltä niitä. Että ei mulla itellä muuten niitä oo. Mutta sieltä se helpo on hankkia ne lippikset. Aidot tissit vain silikoon. Kyllä, että aiot. Aiot on. Miten asiassa minun siskolla on silikoonit? Eikä ne ole yhtä oikein tuntuiset ees. Tykkäätkö enemmän joukkueurheilusta vai yksilöurheilusta? No en tiedä, riippuu ihan, että... No jääkiekkohan minä seuraan tässä nyt joukkuelaji jo, että... Siinä mielessä varmaan joukkue. Minä nyt varmaan sitten, no katoin minä sitten yksilömäkihyppyjä ja tämmösiä, että kummastakin kyllä tykkää, että mitä radiokanavaa tai radio-ohjelmaa tulee kuunnettua? En hirveästi kyllä radiota kuuntele. Tahtoisitko ja pystyisitko lopettaa tupakin poltto? Pahalta näyttää. Tuleeko koskaan herkutettu? Tullaan sitä silloin tälle jotain mokkapaloja, mitä noita vittu tekeekään, mutta siinäkin se rajansa, että joskushan mulla on sillä, että silloin kun oikein ollut niinku oikein niinku pisti tiukille, niin en minä ehkä kerran kuukkaamassa monesti kaverit jos otta pyytte pizzalle, niin mä en minä lähde pizzalle. Kerran kuukkaamassa sain jotta pizzan tai mutta nykyään et niin tarkko, että eihän tässä nyt mihinkään kilippailu olla menossa, että ei vielä liian rankkakaan olla, mutta tietenkin niin se kohtuu siinä, että mutta sekin on sitten sama, että se on ehkä parempi. Itse ainakin mietin, että se on parempi silloin tehdä, kun
niinku, että jatkuvaa herkutella, niin parempi on tehdä niin, että tekee yhtenä päivänä. Yhtenä päivänä vettä sitten vaikka vittu napaa täältä. Vaikka nyt niitä hillomunkkeja tai mitä nyt, mistä tykkääkin kukki, että mikä se, kelläkin on se mielihyvä, että mistä se tullut, mutta mieluummin niinku tuota jatkuvaa. Sitten katsotaanko vielä. Milloin viimeis kävit mäkissä tai Heseesi? No en minä niistä hirveä, jos minä nyt ottaa brilliruokkille ja ottaa kebabia. Kebabia salaatilla on, että enemmän niitä kuin niitä burgereita. Joo, siinäpä on kysymykset. On se tuossa lissäkin ollut, mutta ei oteta katon liikkoa, kato kerralla. Se ei ole hyvä. Joo, sitten on se talo, niin se talo on just mihinkä olisi niinku ollut se kiinni. Se on myyty se talo. Se myös se saa myytyä se. Tai eihän se ollut sitä ilmoittanut edes mitään, kun se on ottanut vaan ei. Vaikka sanoo, että ilmoittanut paskat, ne mitä ilmoita siinä vaiheessa sitten, kun ne saat myytyä, niin kyllä ne hyvin pitkälti jäi ilmoittamatta. Ja tosiaan pitää suunnitella tuossa, jossain vaiheessa minä tien sen. Sitten tosiaan se huumeista se Vol 2 ja katso nyt, että mikäpä joku päivä pitää tehdä tuossa, kunhan tullaan semmonen mieltilaa tietty, niin että oikein juttu luistaa, niin sitten se pitää kyllä heittää linjolle ja katso, että minkälaiset vastaanoton se suopi. No kyllähän sen tietää, mutta en minä nyt sitä välitä. Välitä, että minä kyllä tykkään sanoa asiat ja olla omaa mieltä asioista, että se on vähän semmonen, että kun ei nykypäivänä, kun sitä ei saisi mistään olla sitä omaa, ja sitten jos sulla on ne tiettyjä omia mielipiteitä, niin se vähän tahtoo herättää sitten ristiriitoja, että mutta mä en tiedä kyllä, että en tiedä nyt mitä tässä nyt enää sanotettu. Ei oikein tule mieleen mitään, mutta järkevätä. Nythän on tosiaan niin jopa 4 videota tullut päivässä, että mitä katson tuossa, niin mitä olen kuukauden aikana ladannut, niin ei ole niinku, en ole ikinä ladannut näin paljon videoita. Mutta nyt tehdään jonkunlaista ennätystä senkin suhteen. Että saa nähdä, että kuin pitkään niin sanotusti niin kuin liekki on hella alla. Joo. Mutta ei sinne mitään. Minä lopettelen tämän tähän aikaan. Eipä mulla tässä vittu mitään muuta sanomista. Ai. Sieltä pitää nyt puihkelehtiä. Vittu kun niitä tullaan, kyllä sitä tullaan aina 8-9 minuuttia. Vaikka ei puhu juuri mitään. Tuuli vaan huulia heiluttaa.